Tervetuloa vuoden 2022 ensimmäiseen avoimesti ohjelmaan. Meillä on tänään vieraana Timo Juntunen. Tervetuloa. Kiitos. Lähdetään liikkeelle perinteisesti. Missä synnyit ja minkälainen koti sinulla oli? Synnyin Suomussalmella Neljängän kylässä, Ylineljängän kylässä ja meillä oli siellä maatila ja meitä oli ja on vieläkin 6 veljestä ja sitten lypsikarjatilahan siinä oli ja sinne oltiin muutettu 10 kilometrin päästä Korvesta siihen kylän pintaan ja siinä sitten asustelin sen jälkeen. Toisella luokalla koulussa oli kun muutettiin. Teitä oli siellä niin kuin yhtä aikaa kotona kaikki 6 veljestä, että kukaan ei ollut lähtenyt vielä. Mihin sä sijoitut siinä ikäjakautumassa veljeskaartissa? Toiseksi vanhin olin. Joo. 2 vuotta vanhempi oli vanhin veli. Joo, eli et sinä etkä vanhempikaan veli ollut lähtenyt vielä mihinkään? Että ei. Kaikki olitte siellä? Joo, kotona oltiin kaikki. Oliko sulla asuiko siellä mummoa? Mummo asui siinä lopun aikoinansa, kun hänen tuli keuhkosairaus. Mutta vaari oli hänen kuolemansakin näin siellä vanhassa entisessä syntymäkodissa, niin 10 kilometrin päässä siitä, missä silloin asuttiin. Niin näin sen, kun vaari kuoli lattialle ja mummo sen jälkeen sitten muutti asumaan sinne meidän uuteen kotipaikkaan. Joo. No miten oliko siellä lapsuudessa minkäänlaista hengellistä kosketuspintaa? Ihan lapsuudessa ei ollut, mutta sitten kun eräs semmoinen vanhempi naishenkilö alkoi meillä käymään kylässä ja mummuhan oli uskossa, vahvassa uskossa oli ja he rukoilivat kyllä sitten siellä ja no siitä isäni ei ollut ollenkaan hyville mieli, että he polvistuivat rukouksiin siellä ja omassa huoneessaan toki, mutta kuitenkin niin se oli ensimmäinen kosketus siihen, että on olemassa Jumala, on olemassa siis näkymätön persona, jonka puoleen voi kääntyä milloin tahansa. Se niin kuin teki vaikutuksen ja koskettikin jollakin tavalla. Kyllä kosketti ja itsekin aloin sitten rukoilemaan mummoni opastuksella ja kehotuksesta. Iltarukous oli ihan tyypillinen päivän päälle. Joo, mutta sun isä oli hengellisiä asioita vastaan. Oli. Joo. Oli. Äitini toki ei ollut, mutta äitini joutui vaikenemaan, koska hänellä ei ollut sillä tavalla niin kuin vaikutusvaltaa isäni mielipiteeseen. Joo, se oli semmoinen aika voimakasta se teidän isän hallinta siellä. Kyllä oli, kyllä joo, oli. Joo. No entäs siinä nuorempana sitten, lapsena nuorempana, niin minkälaisia harrastuksia sulla oli? Kerroit, että jotain aika persoonallisia touhuja oli. No oli. Minä olen ollut ihan lapsista saakka sellainen metsäläinen, metsäihminen. Ja se oli yksi mieliharrastuksista se, että kun alkoi satamaan vettä esimerkiksi kesällä, niin vetin kumisaappat ja uimahousut ja lähdin juoksemaan sinne pitkin metsiä. Se oli sellainen mieliharrastus, sillä sai olla ihan yksin ja kokea sitä, että minä... Uimahousut ja saappaat jalassa. Kumisaappat niin, jalassa, niin. Joo. Joo. Pitkin metsiä siellä, ja mieluusti vielä vesisateessa. Se oikeastaan oli hyvä pohjustusta siihen, mitä oli tulossa myöhemmin, kun tulee sissiajat. Seuraava hengellinen kokemus, jos siirrytään niihin seuraavaksi, jos ei sillä nuoruudessa mitään erikoisempaa mainittavaa sitten ollut, niin ajoittuu rippikouluun. Kyllä. Sä voit kertoa siitä aivan koko storin läpi. No se oli se, että kun olin rukoillut ja tiesin, että on olemassa Jumala, tiesin sen, että on hädässä hyvä kääntyä tämän niin sanotusti näkymättömän puoleen, voiman puoleen. Ja sitten tuli rippikouluaika ja siellä tämä paikallinen pappi pyysi kirjoittamaan omasta uskonnollisesta tai jostakin elämän vaiheesta. Ja minä kirjoitin siitä toki rehellisesti, että rukoilen ihan säännöllisesti joka ilta. Ja mitä sitten kirjoittanutkin, niin ajattelin, että se on ihan vain niin kuin tämän rippikoulun tavallaan kulkuun kuuluva asia, mutta se kuinka sitten kävikään. Tämä pappi luki sen minun kirjoitelmani ihan koko rippikouluun. Meitä oli silloin, taisi olla 60kin
50-60 rippikoulussa. Iso rippikoulu. Oli. Joo. Oli joo. Ja kun hän luki sen siellä, että tällä tavalla Timo rukoilee, että kannattaa teidän kaikkien muidenkin rukoilla, niin arvatkaa kuinka sinne sitten kävi välitunnilla. Tuli pilkkaa, tuli kaikenlaista, jaa, sinä olet tällainen uskovainen ja kaikenlaista tämmöistä, mitä ylipäätään lasten suusta voi tulla. Ja silloin päätin, että antapa näitä asioita sitten nyt olla ja lopetin rukoilemisen ja jatkoin elämäni siitä ikään kuin ei uskovaisena. Joo. Se jäi sitten siihen aika pitkäksi aikaa. Se jäi kyllä siihen sitten. Joo. Siinä oli hyvä hengellinen elämä orastava alku, mutta taitamattomalla toiminnalla sitten niin kuin tuhottiin se. Ei pappi varmaan huonoa tarkoittanut, kun luki sen siellä 60 oppilaan edessä, mutta se oli kuitenkin ehkä taitamatonta. Joo. Niin ei varmaan taitamat sillä tavalla tahallaan tehnyt, mutta hän pyrki varmaankin siis tuomaan esille, että kuinka jo nuorena voi kääntyä Jumalan puoleen, kuinka nuorena voi jo alkaa uskonnon tavalla niin kuin harjoittamista tai kiintyä Jeesukseen Kristukseen. Joo. Tarkoitus oli hyvä. Joo, hänellä varmaan. Joo. Ja siitä sitten sen jälkeen niin urheilu edelleen näytteli merkittävää osaa, kun kasvoit siitä. Muita harrastuksia sitten ei kenties ollut juuri. No ei ollut muita harrastuksia. Urheilu tuli sitten voimakkaasti kuvaan mukaan ja se oli sellainen päämäärä tietoinen valinta. Oliko se sitten tavallaan niin kuin tämän uskon elämän korvikkeena, miten oli ollutkin, mutta joka tapauksessa niin se oli tärkein ja sellainen intohimoharrastus oikein. Hiihtämistä ja juoksemista. Hiihtämistä ja juoksemista, ampumahiihtoa ja ampumajuoksua ja sitten myöskin rattajuoksua. Niin tuliko sulla ampumahiihto jo silloin matkaan? Kyllä, nimittäin tämä sama konstaapeli, joka myöhemmin sitten vaikutti myöskin voimakkaasti elämäni valintoihin urheilualalla, niin hän jo siihen aikaan piti siellä pieniä kilpailuja siellä kylällä. Ja siinä oli useita pienoiskivääriä, jotka aina olivat niin kuin vuoron perään käytössä sen juoksulenkin aikana. Joo. Kilpailuja, pieniä kilpailuja. Joo. Ei kuitenkaan, tulitte niin nuoria, että teille ei kivääriä annettu sentään, jota siihen aikaan kyllä käytettiin oikeassa ampumahiihdossa. Joo, ei, se oli, ne oli pienoiskivääreitä, joo. Tei ilmapistooli kuitenkaan. No ei. Ja kivääriä, kun ei voi juostessa pitää mukaan, niin ne oli ampuman paikalla ja siihen tultiin. Aivan, ja, joo, niin, joo. Niitä ei matkassa kuljetettu. Joo. Elikkä voi sanoa, että se urheiluharrastukset oli tietyllä tavalla varjeleva tekijä, että et suuremmin ainakaan synnissä lähtenyt rypeämään. Vai olisiko kenties niillä lapsuuden rukouksilla ja niillä kuitenkin ollut siellä merkitystä? Kyllä uskon, että Jeesus kuitenkin näki ja tiesi, että mistä oli kysymys ja tiesi myöskin minun tulevaisuuteni, niin varjelluin kaikilta siltä, mitä siitä olisi voinut seurata. Niin, joo. Ja siitä sitten, kun konstaapelikin sitä oli suositellut, niin hakeuduit armeijaan, niin rajavartiostoon, armeijan palvelukseen Kainuuseen. Kyllä, Kajaanin rajavartioston palvelukseen. Joo. Varusmiehenä. Ja miten siitä sitten eteenpäin? No, varusmiespalveluksen jälkeen ihan kohta siltä, niin hain sitten rajavartioston palvelukseen ja pääsin, ei ollut minkäänlaista ongelmaa. Suositukset olivat niin. Niin rajakoulu tietenkin. Niin, rajakoulu tuli sen jälkeen, kun oli ensin rajavartijaksi mutta valittu. Mutta sehän vaatii, että täytyy olla ainakin aliupseeri, vai? Ei se välttämättä vaadi sitä, kun on vain suositukset siitä, että on kuntoisuus, sitä luokkaa terveyden tilaa ja toimintakyky. Niin, eli pääsi, niin kuin sillä perusteella pääsit rajakouluun. Kyllä, joo, kyllä. Ja sen jälkeen tietenkin se ammatti oli aika varma. Kyllä. Joo. Mitäs
rajavartiostossa, mitäs mainittavaa sieltä on? Siellä oli ainakin joku tapahtuma. No siellä oli siellä tapahtuma. Meitä oli samasta Suomussalmen pitäjästä niin kolme kaverusta samassa tuvassa asuttiin. Olimme hiihtoryhmässä rajavartiostossa, kun olimme. Ja sitten Suomen mestaruuskilpailuihin menimme ja meitä oli kolme saman tuvan, saman kunnan poikaa siinä ja voitimme Suomen mestaruuden ampumahiihtoviestissä. Onko sulla se mitali vielä matkassa? Mitali on täällä vielä mukana. Näytetään kato katselijoille, että sulla on mitali, että et sä omias puhu ihan varmuuden vuoksi vaan. Joo. Tässä on mitali. Joo. Suomen mestaruusmitali ampumahiihto viestissä nuorten sarjassa. No niin, se ei ole mikään vähäinen saavutus. Ketkä oli silloin esikuvia? Oliko Hannu Ikola vai Ikola? Tai Ikola, niin. Röppänen ja niitä oli siihen aikaan, niitä oli Suomussalmellakin ja Suomessa varsinkin, niin ampumahiihto oli erittäin. Erittäin ja oli menestystä myös oli silloin. Joo. Kyllä, maailmanmestaruuksia. Oliko teillä kivääri käytössä sitten jo? Oli. Joo, että millään, niin kuin nykyinenhän on pienoiskivääri. Joo, 762 meillä oli silloin, joo. Normaali sotilaskivääri. Että kunnolla potkasee. Kyllä. Elikkä olet koulutukseltasi oikea sissi, niin kuin minäkin olen, ja ollaan vähän ylpeitäkin siitä. No me olemme ylpeitä siitä. Kyllähän oikeat sissit on vähän ylpeitä. Joo. Joo. Sissin status on kunnioitettava. Joo. Mulla ei ole kuin sissimerkki, mulla ei ole näitä upseerin arvoja, mutta olen vähän ylpeä siitä kanssa. Mutta tämä on sun haastattelu, eikä mun kuulu nyt kertoa sen enempää. Mutta niin sulla oli veljekset, teitä oli kuusi veljestä ja montako teitä kaikkia oli rajavartiostossa töissä sitten? No meistä kuudesta veljeksestä viisi oli enemmän tai vähemmän aikaa rajavartiostossa ja kuudes veli sitten oli hetken aikaa YK-joukoissa. Joo, että semmosia maanpuolustustahtoisia veljeksiä. Ja sitten jäi noi rajavartioston tehtävät ja mitä sen jälkeen tapahtui sitten? No rajavartiossa ollessani kohtasin vaimoni Ailan ja sitten siitä hetken muutamia kuukausia eteenpäin niin menimme kihloihin ja myöskin naimisiin ja sitten yhdessä päätimme muuttaa uuteen kaupunkiin. Saapin autotehtaalle, siihen aikaan saapin ne merkkiin. Eli rajavartiosto jäi ja lähdit autoja rakentamaan. Kyllä. Joo. Ja siellä vierähti sitten aikaa. Siellä meni muutama vuosi ja se oli sillä tavalla ihan hyvä aikaa, että saimme olla siellä työelämässä mukana molemmat samassa tehtaassa ja sillä tavalla ihan hyvä aika. Mutta sitten kuitenkin rajavartiosto veti taas puoleensa senkin jälkeen. Kyllä. Kahteen kertaan minä erosin rajavartiostosta ja kaksi kertaa myöskin liityin uudelleen sinne. Että... Ai kaksi kertaa kun niitä oli? Kyllä joo. Että kuitenkin siellä. Ja lapsiakin teille alkoi tulee jossain vaiheessa. Kyllä. Niin kävikö se sillä, että se sieltä rajavartiostosta sitten niin... Lähdit sinne kotitilallesi, ostitte sen ja vai millaisen meni? Kyllä joo. Silloin kun kotitilan ostaminen tuli ajankohtaiseksi, niin silloin olin Kaakkois-Suomen rajavartiostossa. Aluksi minä olin Kainuun rajavartiostossa. Joo. Ja sieltä sitten lähdimme sille kotitilalle, jonka olimme ostaneet. Ja siellä sitten taisi mennä 9 vuotta. Joo. Että siitä kuitenkin niin elantonsa sitten sai. Ja teillä oli siellä sitten jo lapsia? Kyllä oli jo. Oli ja oliko kaikki lapset synty siellä jo? Joo, viimeinenkin syntyi siellä ollessa. Ja
nuori lapsi, hänen on tuota kehitysvammainen. Niin montako niitä lasta teillä olikaan? Neljä. Neljä, joo. Ja lasten lapsiakin on nyt jo? Neljä. Neljä, joo. Mutta siellä maanviljelystilalla sitten, kun oli ostanut uuden traktorin, uuden hyvän traktorin, joka piti olla hyvässä kunnossa ja sillä vaan sitten ajellaan, niin tapahtuikin jotain. Sä voisit oikeastaan kertoa siitä eteenpäin, vaikka hyvinkin pikkutarkasti, mitä kaikkea tapahtui. No se oli ihan tuliterä traktori, muutaman kuukauden kaksiko oli vanha vasta ja oli syyskyntöjen aika. Ja oli pimenevät illat ja vaimo oli koko ajan sitten puhunut ja houkutellut, että lähdetään Ämmänsaareen kuntakeskukseen, että siellä on Leoniemellä pitämässä hengellistä tilaisuutta. No, minä tietysti pistin hanttiin tiukastikin, että eihän tässä nyt keskenkyntyjä mihinkään jouda, että kun on maat käännettävä ennen kuin ne routivat ja seuraavaa vuotta varten ja läksin pellolle kyntämään. Ja kuinka ollakaan, yhtäkkiä sammui kaikki valot, sammui traktori. No, mitä sillä pimeässä? Kävelin sisälle ja sanoin Ailalle, että siellä se traktori, uusi traktori seisoo, että pitää huomisen odottaa, että mitä tapahtuu. Niin Aila sanoi, että nyt me juodamme kokouksen. No eipä siinä että ollut minulla enää muuta kuin, no mennään nyt sitten, kun kerran niin kova hinku sinulla on. Ja menimme Ämmänsaaren kuntakeskuksen kokoukseen ja no siellähän oli Leoniemellä puhumassa. Ja kesken kokouksen, kesken puheensa hän puhui tempaamisesta. Ja ajattelin mukaan tekniikkaa jonkin verran tietävänä, että kun Leo sanoi, että raketti on hidas vehje siinä tilanteessa, kun Jeesus tuli ja tempaa omansa taivaaseen tuuliin ja pilviin. Ajattelin, että nyt tuo mies kyllä puhui ihan omiansa. Ja ajattelin, että tällaisia saarnamiehet on, että ne puhuvat ihan mitä sattuu. Mutta Leo tiesi, mitä tapahtui ja hän katseli tällä tavalla sitä kokousyleisöä ja ikään kuin etsi katseellaan. Hän tiesi, mitä hän teki ja osoitti minua sormella ja teki tämän liikkeen, kutsuvan liikkeen kädellä. Ja yhtäkkiä minä huomasin, en taatusti noussut kyllä penkistä ylös omavoimaisesti, vaan yhtäkkiä huomasin olevani jaloillani ja kävelin sen puhujapöntön eteen. Ja Leo nosti kätensä minun päälleni ja siunasi taivastielle. Ja ymmärsin olevani uskossa. Se on aika mielenkiintoista. Siitä olisi voisi ajatella, että joku olisi voinut jopa loukkaantua, kun evankelista näyttää ja tulisi tänne. Mutta sä olit kypsää viljaa siinä vaiheessa, että poimittavaksi. Kyllä, joo. Leo tiesi ja ennen kaikkea Jeesus tiesi. Joo. Se oli kaikkein tärkein se, että hän tiesi, että mitä hän teki sen traktorille ennen, niin. Että kun minä jouduin sinne tilaisuuteen ylipäätään. Kyllä, joo. Uusi traktorikin voi sammua, katso. Joo. Jeesus voi pistää sen pimeäksi. Kyllä, mutta seuraavana aamuna, kun menin starttamaan traktorin, niin se lähti käyntiin, että ei minkäänlaista ongelmaa. Joo. Väkevää johdatusta. No sitten aloit kokemaan Jumalan valtakunnan työhön kutsua. Mä voisin oikeastaan vähentää kyselyä. Sä voisit ihan kertoa melkein tarinan siitä, kun aloit kokeen kutsua, miten lähdit Jumalan valtakunnan työhön ja mitä kaikkea sen jälkeen tapahtui. Kävit eri seurakunnissa ihan sitten uupumukseen. Ja saat avata niin paljon kuin haluat. Voit jättää asioita pois, mitä et halua kertoa. Kerro se, mitä koet, että voit kertoa suurelle yleisölle. Meitä on tuolla tuhansia katsojia, mutta ihan kuinka haluat. Mutta niin aloitetaan nyt siitä, että kun aloit kokea Jumalan valtakunnan työn kutsua siellä maatilalla. No sen jälkeen, kun koen tulleeni uskon siinä tilaisuudessa, josta äsken mainitsin, niin Jumala alkoi puhumaan siitä, että hänellä on jonkinlainen suunnitelma, joku suunnitelma minun elämäni suhteen. Ja siinä sitten päätimme Ailan kanssa, että myymme tämän maatilan ja katsomme, että mitä tapahtuu.
otimme lippalakin ja tällä tavalla pyörittelin sitä lippalakkia ja oma mieleni oli lähteä kohti pohjoista Kuusamoa ja niille kairoille. Mutta 3 kertaa lakin lippa osoitti etelään ja tiesimme, että suunta on siellä ja niin olimme sitten taas Saabin tehtaalla molemmat töissä ja sieltä sitten elämä kuljetti eteenpäin. Ja niin kuin tässä jo kerroimme, sieltä sitten Uudenkaupungin evankelistaksi, sitten Turussa evankelistana ja sitten työntekijänä Vesannolla ja Hyrynsalmella, jossa tuli sitten se tilanne, että väsähdin ja tuli sellainen fyysinen väsymys ja tuli myöskin sellainen hengellinen tilanne, että ajattelin, että minä en jaksa enää. Ja tuli sitten alkoholi voimakkaasti elämään ikään kuin lohtua tuomaan. Ja sehän on tietysti sirunvyöllisen tarkoituskin, että niin tapahtuisi. Ja niin tapahtui minunkin kohdalla. Ja sitten oli pitkä alamäki. Joo. Alamäkeä sitten riitti useita vuosia. Niin, alamäkeä riitti kaiken kaikkiaan elämässäni 18 vuotta. Ai se oli niin pitkä aika. Oli. Joo, mutta Jeesus ei siitä huolimatta jättänyt kuitenkaan, että sä monenlaista yritit, että viinasta pääsis erilaisissa laitoksissa, missä kaikissa mahdollisit käydä sitten, mutta No siinä välissä en oikeastaan lähtenyt mihinkään laitoksiin. Halusin vain läträtä sen viinan kanssa ja siitä ikään kuin saada sitä lohtua, mikä... No jäikö silloin sitten työntekokin pois vai... Kyllä jäi. Niin, että se viina vei niin pahasti, pullo vei miestä, joo. Kyllä, niin tapahtui. Ja lopulta joutui sitten Ratamon hoitokotiin. Vaimoni. Mutta jostain syystä tulit tänne Harjavaltaan sitten. Olimme muuttaneet Harjavaltaan. Niin, oliko siihen joku tietty tapahtuma, minkä takia tänne tulitte? Kun tänne oli lapset muuttanut, tämä vanhin tytär oli muuttanut aiemmin ja me muutimme koko konkkaronkaa sitten myös tänne sen seurauksena. Ja sitten tulee se, niin siinä välissä tuli se lääkärin antama... Harjavallasta lääkäri antoi aika kuolemantuomion sulle. Vai millainen se meni? No se meni sillä tavalla, kun taas meni se viinaotto siihen jamaan, että minä kerta kaikkiaan sammuin ja Ailan vaimoni, rakkaan vaimoni, toimituksen jälkeen niin minut vietiin sairaalaan. Ja siellä lääkäri oli todennut, että tämä mies on nyt kuoleman oma, että niin se nyt taitaa mennä. No, se ei ollut kuitenkaan Jeesuksen tahto, että minä siihen vielä kuolisin. Ei ollut Jumalan tahto sillä tavalla. Ja sitten sitä Ratamon hoitokotiin. Siitä sitten Ratamolle, se on Kokemäellä. Joo. Niin joo, kerro vaan. Ja siellä sitten oltuani 2 kuukautta täysin ilman viinaa. Ja kesäkuun 3. päivä aamuyöstä 3:00 tapahtui se ihme, mitä varmasti moni ihmettelee tänäkin päivänä vielä. Jeesus herätti minut, oli yksin omassa huoneessani, heräsin ja nousi istualle, ja että mikä nyt tapahtuu. Ja Jeesus tuli suoraan seinän läpi. Ei tullut ovesta, vaikka se oli auki, sen takia, että hoitajat pääsevät tarvittaessa sisälle. Jeesus tuli seinän läpi. Ja katsoi minua suoraan silmiin ja minä katsoin häntä suoraan silmiin. Ja Jeesus nosti käteensä ja sanoi yhden ainoan sanan, Timo. Mitään muuta hän ei sanonut, ihan niin kuin Marialle siellä haudalla, etunimeltä. Ja tajusin siinä, että kaikki minun entinen elämä oli hänen armostaan anteeksi annettu ja tiesin olevani matkalla hänen kansansa kohti iäisyyttä, iankaikkista elämää. Se oli ihan 100-prosenttinen kokemus, että siinä
Se oli, ja joku on sanonut, että se oli joku hallusinaatio, mutta ei ollut, koska minä istuvaltaan katsoin ja kävin vielä käytävässä katsomassa, että siellä ei varmasti ole ketään, kun kuulin oman nimeni mainitsevan. Ihan luonnollisin korvin kuulin vielä sen Timo-sanan. Ja tiesin, että siinä ei ketään muita ollut siihen aikaan liikenteessä. Joo. Ainoastaan Jeesus. Joo, kyllä. Kyllä joo. Ja siitä hetkessä, sillä reissulla nyt olet nyt tässä hetkessä, että siitä on kulunut aikaa. Siitä on kulunut aika noin. Kolme ja puoli vuotta tulee nyt, tai neljä vuotta tulee nyt kesäkuun alussa aikaa, kesäkuun kolmas päivä aikaa. Joo. Ja nyt on mennyt hyvin ja viinahimo on pysynyt poissa. No ihan varmasti on pysynyt. Joo. Ja eikä sillä tavalla, sitä sanotaan, että ikään kuin sen himon kanssa joutuu taistelemaan loppuelämänsä, kun siihen on kerran ajautunut. Mutta niin ei tapahtunut omalla kohdalla ja eikä tapahdu kenenkään kohdalla, kun Jeesus vapauttaa. Kun Jeesus vapauttaa jostakin synnillisestä ikeestä, niin se on sit todella vapautta. Joo, kyllä. Mulla oli tässä lapussa, että voit kertoa kuulijoille lyhyesti, miksi kannattaa lähteä seuraamaan Jeesusta. Se on tullut nyt tässä kyllä aika selvästi jo esillekin, mutta voit jos oot ajatellut sitä asiaa, niin voit kertoa. Mutta mä teen sulle tämmöisen yllätyskysymyksen nyt, mitä me ei olla ollenkaan en aikaisemmin sovittu, että mitä mieltä oot tämän maailman nykyisestä tilanteesta? On sodan uhkaa, koronaa, antisemitismiä, meillä Suomessa jopa uskovaisten vainoa, Päivi Räsänen tapaus. Minkälaisia ajatuksia nämä herättää? Tämä on nyt on semmoinen, josta ei ehkä kaikki tykkää tästä kysymyksestä, mutta jos sulla on jotain ajatuksia tämän päivän tilanteesta, mitä ajattelet, niin mitä maailman tilannetta eletään ja miten koet nämä ajat? No kyllähän nämä Raamatussa on selkeästi ilmoitettu, että nämä ovat lopun aikoja. Me ollaan menossa siihen aikaan tässä maailmassa, että Jeesus tulee noutamaan omansa. Ja silloinhan vain niillä, jotka ovat Jeesukseen turvanneet, syntinsä saaneet anteeksi, niin vain heillä on siihen tempaamiseen ja siihen ylösottamiseen, mistä äsken jo oli puhetta, mahdollisuus päästä mukaan, jotka uskovat todella Jeesuksen ja ovat elämänsä hänelle antaneet. Tämä on sitä aikaa että me olemme menossa ihan oikeasti siihen tilanteeseen, että me pääsemme täältä kotiin. Niin, että ajanmerkit näyttää siltä. Ajanmerkit on ihan selkeät. Joo. On. Että kyllä koronakin on puhetta. Koko ihmiskunnalle, joka ainoa kolkka maapallolla on koronan vallassa. Kyllä se, ja korona on yksi niitä lopun ajan vitsauksia, joita niin paljon Raamatussa kerrotaan. Se on yksi sellainen koettelemus, että ihmiset joutuvat tekemään selkeän valinnan, joko tämän maailman apuihin turvaten tai turvaten Jeesukseen Kristukseen. Ja enkä sano kyllä sitäkään, että eikö koronavuosi kristittyä ihmisten tarttua ja tehdä tuhojaa, mutta kun on turva Jumalassa, niin turvassa on paremmassa, se sanotaan tällä tavalla Raamatussa. Me olemme Pyhän Hengen temppeli. Joo. Ja jos tämä temppeli on rikki, jos tämä temppeli on tämän maailman pirstoma, niin se tulevaisuus ei ole hyvä. Joo, ei ole hyvä. No entäs kun Raamatussa sanotaan, että Jeesus itse sanoi, että kuulette sotien melskettä ja kapinoita ja sotiahan nyt on aina ollut, mutta nyt sodan uhka on tässä meitä hyvin lähellä. Tätä ohjelmaa tehdessä, niin Ukrainassa vielä ei olla alettu sotimaan, eikä me tiedä, aletaanko edes sotimaan, toivottavasti ei aleta. Mutta niin uskoakseni sekin on tietynlaisia ajanmerkkiä sekin. No se on, ja kyllähän Jumala sanoo selkeästi sanoo, että sotia tulee ja sodan melskeitä lopun ajalla, ja mihinkäs tämä muuhun voi johtaa tämä tämänhetkinen tilanne kuin
lähestyvään niin. kaaokseen. Joo. Kyllä se sieltä vääjäämättä tulee, ennemmin tai myöhemmin. Hmm. Joo, eikä auta paljon, vaikka ollaan sissejä. No ei siinä. Ei auta. Joo, ei siinä inhimillinen sissi kovinkaan paljon voi tehdä ei, siinä tilanteessa enää. Ei. Yksittäinen ihminen. Ja Jumalan sanan arvovalta on tässä yhteiskunnassa ja meidän rakkaassa Suomessakin menettänyt arvonsa ja arvovaltansa. Niistä kun Kyösti Kallio rukoili viime sodan aikana kuuluisa rukouksensa, niin ollaan tultu aika kauas. On tultu kauas ja kuitenkin tosiasiahan on se, että näin täytyy tapahtua. Kuulette sotia ja sodan merkkeitä ja sitten tulee loppu, se on Raamatun sana. Ja niin tämä on kyllä tapahtumassa, se aika on lähellä. Joo. Mutta kuitenkin se, että kun Jumalan varjeleva armollinen käsi on ihmisen yllä ja ihmiskunnan uskovien yllä, niin hyvin käy Joo. niiden, jotka uskovat. Joo. No, tässä tuli nyt aika vahva annos evankeliumia ja sun historiaa, storia. Kaikki päättyy onnellisesti. Oot tänä päivänä uskossa Jeesukseen ja elät vaimosi Ailan kanssa. Kuulutte paikallisseurakuntaan ja saarnailetkin siellä aina välillä. Ja Jumala on hyvä. Jumala on hyvä ja kyllä nyt tällä hetkellä niin olen erityisen kiitollinen siitä, että saan olla uskossa. Kiitollinen ennen kaikkea Jeesukselle, että hän ilmestyi ja hän osoitti sen, että hän todella elää. Hän ei ole mikään sellainen näkymätön jossakin Raamatun lehdillä tai kirjoituksessa mainittu persoona, vaan hän on todellinen elävä Jumala. Joo. Aika on rientänyt sillä lailla, että päätämme tätä ohjelmaa. Kiitos Timo vierailusta. Oli oikein mukavaa ja tähän loppuun sitten saatiin Perttu Matlin laulamaan Ole armollinen, oi Herra. Perttu lauloi oikein meidän ohjelmaan varten tämän laulun ja tämän haastattelun jälkeen tulee tämä sitten tämä laulun osuus. Laulussa on koskettavat sanat. Avoimesti ohjelma jatkuu piakkoin uusilla mielenkiintoisilla jaksoilla. Seuraa kanavaa. Näkemisiin ja kuulemisiin. Moi. Heippa. Sain käännyn pois, jos en etsi mä lohdutusta, eikä sinussa turvaa.
ilman sua mitään voi. Mä en ole armollinen ja näytä, kuinka paljon sua tarvitsen. Ole armollinen ja näytä, kuinka paljon sua tarvitsen.